psykologia ja erityispedagogiikka. Oppimisvaikeudet yhdistää meitä. Ymmärrys. Ihmistieteitä. Teoriaa ja käytäntöä. Näkemystä. Ei tule mieleen semmoista ammattia, missä ei tarvitsisi psykologian tai erityispedagogiikan osaamista. Kasvatuksen, opetuksen ja ohjauksen alalla työskentelevät. Terapeutti. Tutkijat, sosiaalityöntekijät, erityisohjaajat. Antaa työkaluja ymmärtää itseä ja muita. Miten toimitaan yhdessä tässä yhteiskunnassa? No tulee ihmeessä tänne meille opiskelemaan. Tiesi tänään. Et kadu